Presidentin vaalitentti. Tervetuloa seuraamaan Radio Dayn presidentinvaalitenttiä. Minä olen Kai Kortalainen ja studiossa on kanssani Vasemmistoliiton puheenjohtaja, viime hallituksen eli kuuluisa Marinin viisikon opetusministeri ja nykyinen hallituksen turkulainen oppositioääni. Tervetuloa presidenttiehdokas Li Andersson. Kiitos. Kirjoitit syyskuussa kirjeen suomalaisille ja sanot siinä, että presidentinvaalit eivät voi olla ulkopolitiikan misterkisat, jossa keskitytään vain ehdokkaiden henkilökohtaisten ominaisuuksien puntarointiin. Eli missä lajissa, Li Andersson, sinä haluat kisata? Minä haluan kisata sellaisissa lajissa ja sellaisissa vaaleissa, missä myöskin käydään ehdokkaiden sisällölliset linjaukset riittävän tarkasti läpi. Me ollaan Vasemmistoliitossa painotettu sitä moneen otteeseen, että tämä on aika uusi vaihe ja tilanne Suomelle nyt, kun tämä NATO-jäsenyys on päätetty ja se on toteutunut. Se muuttaa aika paljon meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ja se, minkälaiseksi meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikan linja nyt käytännössä tulee muotoutumaan, niin se tulee tapahtumaan tulevien vuosien aikana ja siksi on minusta hirvittävän tärkeää, että meillä myöskin saadaan presidentinvaaliehdokkailta selkeitä näkemyksiä, että miten he suhtautuvat eri kysymyksiin. No mennään siihen NATO-kysymykseen ihan hetken kuluttua, mutta tästä linjasta, niin sanot, että nämä vaalit tarvitsevat ehdokkaan, joka haluaa reilusti tunnustaa punavihreää väriä ja vahvoja arvoja. Mitä punavihreän värin reilu tunnustaminen sinulle tarkoittaa? No, minulle tarkoittaa sitä, että puhuu suoraan esimerkiksi tasa-arvon merkityksestä, ihmisoikeuksien merkityksestä, kestävästä kehityksestä, rauhasta, sellaisista arvoista, joka on aina ollut meidän liikkeelle tärkeitä. Ja myöskin sitä, että ei tavallaan yritä piilottaa sitä, mikä on se oma aatemaailma ja niin kuin oma ajattelumaailma. Et musta on ehkä vähän ollut havaittavissa nyt näissä vaaleissa, että kaikki kärkiehdokkaat haluaa asettua ehdolle näiden valitsijayhdistyssysteemien kautta. Jotenkin vähän niin kuin häivyttää sitä omaa puoluetaustaa, vaikka totta kai kaikilla ehdokkailla kuitenkin on se oma tietyn tyyppinen niin kuin arvomaailma ja tapa käsittää, hahmottaa yhteiskuntaa. Ja musta se on kuitenkin asia, mikä pitää sitten reilusti myöskin äänestäjille tuoda esille. No siinä vähän piikkiä sinne toisten ehdokkaiden suuntaan. No vähän sen kyllä. No mennään niihin arvoihin. Tasavallan presidentin viran yhteydessä puhutaan arvojohtajuudesta. Onko presidentti kansakunnan arvojohtaja? No mä oon sanonut näin, että mun mielestä presidentti on vääjäämättä sitä, koska se on niin julkinen tehtävä. Että mä en oikeastaan niin kuin näe, että presidentti voisi kieltää sen ulottuvuuden hänen omassa työssään. Hän on julkinen hahmo, hän on vallankäyttäjä, poliittisessa mandaatissa toimiva. Ja totta kai, kun hän puhuu asioista tai ottaa kantaa eri kysymyksiin tai nostaa eri ongelmia esille, niin sillä on vaikutusta, koska hänen sanalla on paljon painoarvoa, hän saa näkyvyyttä omille kannanotoilleen ja hän käyttää myöskin valtaa tätä kautta. Niin musta sitä on niin kun, sitä valtaa on aina olemassa ja sitä on tavallaan turhaa kieltää. No hyvä. Jos näin on, niin mitkä ovat kolme keskeisintä arvoa, jotka ohjaavat sinun poliittista päätöksentekoasi? Tasa-arvo, oikeudenmukaisuus ja kestävyys. Haluaisin hiukan raaputtaa näiden arvojen juuria. Mistä ne ovat lähtöisin? Miten ne ovat syntyisin? Miten itse analysoisit sitä? No jos miettii tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta, niin kyllä mä näkisin, että ne on niin kuin vasemmistolaisen aatearvomaailman ytimessä, joka liittyy meidän näkemyksiin yhteiskunnallisesta tulonjaosta. Halutaan tehdä myös talouspoliittisia päätöksiä vähävaraisten hyväksi. Halutaan, että yhteiskuntaa kehitetään niin, että täällä olisi mahdollisimman pienet kuilut tavallaan niin kuin erilaisten ihmisten välillä, mikä on aina ollut se pohjoismaisen hyvinvointivaltion idea myöskin, että luodaan palveluita ja rakenteita, jotka tukevat kaikkia maassa asuvia ihmisiä. Ja jos miettii maailmaa tänä päivänä, niin mä näkisin kyllä, että tämän kaltaisille arvoille on hyvinkin suurta merkitystä. Vaikka Suomi kansainvälisesti mitattuna on edelleen aika tasa-arvoinen maa, niin globaalisti jos katsoo, niin tämähän on todella päätä huimaavaa tämä vaurauden keskittyminen
yhä harvempien käsiin ja sitten se samanaikainen niin kuin köyhyys ja kurjuus, jossa valtava osa maailman väestöstä joutuu elämään. Tästä mä tuun myöskin siihen kolmanteen arvoon, eli siihen kestävyyteen. Mä luulen, että yksi syy, minkä takia monet ihmiset ehkä tuntee niin kuin pahoinvointia ja maailman ahdistusta, niin kuin tuskaa maailman menosta, myös liittyy siihen, että me kaikki ikään kuin ymmärretään, että se perusta, mihin meidän nykyinen talous- ja tuotantojärjestelmä on rakentunut, ei ole kestävällä pohjalla. Että me ylikulutetaan luonnonvaroja, me ei olla onnistuttu riittävästi ilmastopäästöjä esimerkiksi vähentämään. Ja siksi minun mielestäni kaikki vastuullinen politiikan teko tänä päivänä niin pitää myöskin rakentua ajatukseen ympäristö- ja ilmaston kantokyvyn huomioimisesta. Hyvä. Tärkeitä asioita, kauniita arvoja. Missä konkreettisessa tilanteessa olet itse joutunut tekemään kompromissin näiden arvojen kanssa? No kompromissejahan pääsee kyllä politiikassa tekemään vaikka kuinka paljon. Jos miettii edellistä hallituskautta, niin kyllä se hallitusohjelma olisi näyttänyt erilaiselta, jos Vasemmistoliitto olisi ollut yksin sitä kirjoittamassa. Et siinä mielessä mä näen, että politiikan... Mikä on keskeisin sellainen muutos, minkä olisit tehnyt siihen ohjelmaan, jos olisit saanut päättää yksin? Mä olisin vahvistanut valtion tulopuolta enemmän ja me oltaisiin haluttu myöskin tehdä enemmän... Veroilla? Joo, mutta ei tavallisiin työntekijöihin tai pienyrityksiin kohdistuvia veroja, vaan ennen kaikkea juurikin huolehtia siitä verojärjestelmän oikeudenmukaisuudesta, että tällä hetkellä minun mielestäni meillä on aika isoja vinoumia siinä, että jos on vaikkapa erittäin vakavaraisen listaamattomien suuren yrityksen omistaja, niin pystyy nostamaan osinkotuloja, jotka on kevyemmin verotettuja kuin tavallisen työntekijän palkkavero, että se ei ole reilua tai oikeudenmukaista. Ja sama pätee, nythän me nähdään tilanne, jossa esimerkiksi ympäristöverojen tuotto koko ajan vähenee. Tämä on yksi syy, minkä takia Suomen julkinen talous on niin syvästi epätasapainossa, että meidän tulopuoli heikkenee nyt tällä hetkellä myöskin koko ajan. Ja me tarvitaan korvaavia tuloja myöskin tämän valtion talouden tasapainottamisen näkökulmasta. Ja jos me ei sitten haluta palkkaveroa kiristää eikä haluta kulutusveroja nostaa tilanteessa, jossa eläminen on muutenkin kallista, niin meidän pitää kyllä katsoa sitten myös niitä kohtia verojärjestelmässä, jossa sallitaan tavallaan tällaista vapaa matkustamista. Okei. Nyt ei olla enää hallituksessa, nyt ollaan presidentinvaalikentissä. Kysynkin, että kuka on mielestäsi ollut, kun historia katsotaan Suomen tähän asti sitä presidenteistä paras? Ja mistä syystä? Mä oon saanut tämän kysymyksen nyt eri haastatteluissa. Musta tuntuu, että mä oon vastannut eri tavalla joka kerta. Tänään saa valita, mutta vaikka uusi vastaus. Ehkä nostaisin Tarja Halosen kuitenkin esille, koska hän oli todella tärkeä esikuva tosi monille tytöille Suomessa silloin presidenttinä toimiessaan. Ja mä ajattelen myöskin itse, että se työ, mikä hän on tehnyt esimerkiksi kestävän kehityksen ja YK:n parissa, niin on ollut siinä mielessä, niin kun, siinä on ollut sellaista edelläkävijyyttä myöskin, jos miettii niitä, niin kun niiden ongelmien syvyyttä tällä hetkellä. Presidentinvaalitentissä Vasemmistoliiton Li Andersson. Puhutaan seuraavaksi vähän kansakunnan tilasta. Presidentinvaalitentti. Olet esittänyt kritiikkiä siitä, että Suomessa tehdään poikkeuksellisen vahvasti kansaa jakavaa politiikkaa. Polarisoiko siis politiikka kansaa vai onko niin, että meidän kansakuntamme on jo valmiiksi polarisoitunut ja te poliitikot vaan heijastelette sitten näitä äänestäjien toiveita ja politiikka on ikään kuin yksinkertaisesti seurausta tämmöisestä kansakunnan henkisestä tilasta? No mä en ole vielä törmännyt yhdessäkään toritapahtumassa tai missään kansalaiseen, joka olisi sitä mieltä, että lasku valtion talouden tasapainottamisesta pitäisi lähettää yhteiskunnan kaikkein pienituloisimpien kannettavaksi ja pitäisi leikata esimerkiksi syrjäytymisvaarassa olevilta nuorilta ja lastensuojeluasiakkailta. Et yleensä ne keskustelut ja se käsitys, mikä minulla on kansakunnan tilasta ja mielipiteistä, on se, että mieluummin haluttaisiin, että pidetään huolta esimerkiksi niistä kaikista haavoittuvimmassa asemassa olevista nuorista ja myöskin niistä kaikista pienituloisimmista. Et siinä mielessä mä en näe, että se politiikka, mitä hallitus tällä hetkellä tekee, niin kuin heijastaisi kansakunnan jotain olemassa olevaa mielipidettä tai polarisaatiota. No millaisin konkreettisin esimerkin olisit valmis laittamaan itsesi peliin, jotta näistä heikommista huolehdittaisiin ikään kuin tämmöisen esimerkin voima? No kyllä
on aika lailla laittanut itteni peliin tähän politiikkaan ja syy, minkä takia olen sen tehnyt, on se, että mä näen, että nimenomaan me tarvitaan niin kuin talouspolitiikan tasolla ja verotuksen tasolla sellaisia päätöksiä, jotka lisää sitä oikeudenmukaisuutta. Eli sen sijaan, että leikataan yli miljardilla sellaisilta niin kuin köyhiltä lapsiperheiltä, sairailta, työkyvyttömiltä suomalaisilta, myöskin vammaisiin ja omaishoitajiin tulee nämä leikkaukset kohdistumaan, niin kyllä mä mieluummin sitten itse hyvätuloisena maksaisin enemmän veroa. Nythän mä oon saamassa verokevennyksiä tältä hallitukselta ja jos tämä hallituksen uusi laki lapsilisistä olisi voimassa, niin saisin myöskin lisää lapsilisiä mun lapsesta, vaikka en koe sellaista tarvitsevani. Eli se työ, mitä mä teen, niin tähtää juurikin siihen, että tuodaan esille, että mitä vaihtoehtoja olisi näin jakavalle ja epäoikeudenmukaiselle politiikalle ja tuoda esille sitä, että on mahdollista myöskin tulopuolta vahvistaa, on mahdollista vähentää yritystukia, on mahdollista tehdä toisen tyyppisiä arvovalintoja, joilla huolehditaan niistä yhteiskunnan kaikkein heikoimmista. Nostettiin esiin Tarja Halosen ja tyttöjen oikeudet ja äsken mainitsit myös vammaiset ihmiset. Olet itsekin näistä tyttöjen, naisten ja vähemmistöjen oikeuksista puhunut, heidän aseman parantamisesta noin niin kuin globaalisti. Mutta mikä vähemmistö täällä Suomessa olisi se, jonka oikeuksia tällä hetkellä tulisi aivan erityisesti puolustaa? No mä voisin kyllä nostaa esille esimerkiksi vammaiset henkilöt. Meillä on tällä hetkellä eduskunnassa aika paljon esityksiä, jotka tulee heikentämään vammaisten ihmisten asemaa. Ja musta tuntuu, että se ongelma siinä on myöskin se, että ei ole sellaista, että ei analysoida, että miten tämä päätös vaikuttaa juuri tähän vähemmistöryhmään. Jos sallit, jos mä vähän luettelen, no lyhyesti. Niin on esitetty, tai että se on jo päätetty, hallituspuolueet päätti jo vammaispalvelulain lykkäämisestä, joka tarkoittaa sitä, että ne kaikki uudet palvelut ja parannukset, mikä siihen sisältyy, niin siirtyy eteenpäin. Erityisesti perheille niitä olisi ollut paljon. Nuorten kuntoutusrahaa tullaan leikkaamaan. Meillä on vammaisia nuoria paljon myöskin sen tuen saajien joukossa. Työttömyysturvan suojaosa tullaan poistamaan, mikä on ollut tosi tärkeä monille osatyökykyisille ja myöskin vammaisille henkilöille, joilla on muutenkin niin kuin muita vaikeampaa työllistyä ja löytää omaa paikkaansa työmarkkinoilla. Ja samanaikaisesti nämä heikennykset vaikuttavat myöskin henkilökohtaisina avustajina työskentelevien ihmisten mahdollisuuksiin. Että ne on tosi pienipalkkaisia monet näistä työntekijöistä ja monet myöskin osapäiväisiä. Eli okay. Ei ole niin kuin täysiä tunteja joka viikko. Siinä tuli epäkohtien lista, eli perusteltu vastaus. Siirrytään puhumaan kansainvälisistä suhteista ja ulkopolitiikan arvomaailmasta. Presidentin vaalitentti. Niin, Li Andersson, et halunnut esittää puolueen puheenjohtajana Vasemmistoliiton puoluekokoukselle myönteisen NATO-kannan ottamista. Miksi et? Siksi, koska mä tiesin, että tämä on meidän puoluetta jakava kysymys. Meillä on äänestäjiä, poliitikkoja, kansanedustajia, jotka kannattivat NATO-jäsenyyden hakemista ja niitä, jotka vastustivat sitä. Ja minun mielestäni kaikki ihan hyvillä perusteluilla. Jos olisimme yrittäneet ikään kuin niinku pakottaa puolueen kannaksi sellaisen, minkä kanssa sanotaan nyt niinku merkittävällä vähemmistöllä olisi ollut huomattavia vaikeuksia elää, niin minun mielestäni se olisi aiheuttanut enemmän haittaa kuin hyötyä puolueelle. Ja siksi puoluekokouksessa ne linjaukset, mitä tehtiin, ei liittynyt enää silloin jo tehtyyn päätökseen, koska silloin tämä NATO-päätös oli jo tehty Suomessa, vaan siihen, minkä asioiden puolesta me nyt haluamme vaikuttaa tilanteessa, jossa tämä NATO-jäsenyys jo on tosiasia ja se päätös on tehty. Mennään siihen aihepiiristä. Ennen kysyn kuitenkin, että kuinka vaikea sinun oli henkilökohtaisesti eduskunnan äänestyksessä antaa myönteinen ääni Yhdysvaltain johtamalle puolustusliitolle? Mun mielestä ne vaikeudet, joka liittyy tähän päätökseen, ei liity niin kuin vain Yhdysvaltoihin. Et musta tuntuu, että pitää kuitenkin muistaa, että kuinka iso ja perustavanlaatuinen muutos tämä on Suomelle, että me sotilaallisesti liittoudutaan.
Me emme liittoudu vain Yhdysvaltojen kanssa, me liittoudumme myöskin Turkin kanssa, me liittoudumme monenlaisten eurooppalaisten maiden kanssa, Unkarin kanssa ja näin poispäin. Eli tämä on todella iso sitoumus Suomelta ja iso muutos siihen tapaan, mitä me tähän asti ollaan meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa rakennettu. Mä kuuluin niihin, jotka näin, että mitään niin kuin siihen tarpeeseen, mikä nousi tämän Venäjän hyökkäyssodan jälkeen. Kun todetaan, että ne turvallisuusratkaisut, mikä meillä on ollut tähän asti, ei välttämättä ole riittäviä enää tilanteessa, jossa meidän naapurimaa on valmis rikkomaan kansainvälisen oikeuden niin kuin kaikkein perustavanlaatuisinta lähtökohtaa, valtioiden suvereniteettia, sitä, että ei aloiteta hyökkäyssotia muihin maihin. Niin ei oikein ollut muita ratkaisuja kuin NATO-jäsenyys. Se ratkaisi kannan sitten. Se ratkaisi mun kannan, kyllä. No mainitsit Turkin. Mennään tähän päivään. Presidentti Erdogan ilmoitti maanantaina nyt toimittaneensa Ruotsin NATO-jäsenyyden Turkin parlamentin ratifioitavaksi. Iloitsitko uutisista? Joo, itse asiassa erittäin paljon, koska minun mielestäni pitää muistaa, että Suomen kannalta ei missään nimessä ole toivottava sellainen tilanne, että me olemme NATO-jäsenmaa ja Ruotsi ei. Sillä on valtavan iso merkitys meidän turvallisuuden kannalta ja koko tämän Itämeren alueen niin kuin turvallisuuden kannalta ja siitä, minkälaiset asetelmat tässä nyt muodostuu niin kuin suhteessa Venäjään ja myöskin Naton sisällä, että Ruotsi ja Suomi tässä niin kuin kulkee käsi kädessä ja tekevät niin kuin tältä osin samantyyppisiä turvallisuuspoliittisia ratkaisuja. Okei, nyt niihin asioihin, joihin lupasin palata, eli seikkoihin, joista tulee jatkossa päättää, nyt kun Suomi on Naton jäsen. Mielestäsi Suomen tulisi korostaa, että maahamme ei oteta ydinaseita eikä pysyviä Naton sotilastukikohtia. Näetkö Suomeen sijoittuvat NATO-joukot meille uhkana? Mun mielestä niin kuin Suomen kohdalla se haaste, mikä meidän on pakko käsitellä täällä asiallisesti, liittyy meidän geopoliittiseen asemaan, siihen, että Venäjä on ja pysyy meidän naapurimaamme, haluamme sitä tai emme. Se on tosiasia. Ja se, että Suomesta tulee Naton jäsenmaa jo itsessään, tulee lisäämään jännitteitä meidän rajalla ja meidän suhteessa naapurimaahamme vääjäämättä. Me olemme tehneet sen ratkaisun niin kuin turvallisuuden lisäämiseksi, se pelotevaikutus siinä ja muut tuottaa lisää turvallisuutta, mutta jännitteet kasvavat myöskin. Ja jos sitten Suomeen tulisi sen kaltaisia pysyviä joukkoja, kun mistä nyt on puhuttu niin kuin Baltian maiden yhteydessä ja näin, niin se olisi omiaan vielä lisäämään jännitteitä entuudestaan. Eli näet, että se ei lisää turvaa, vaan jännitteitä. Ja niin, minun mielestäni se ei ole tarpeellista ottaa huomioon, että sillä on jännitteitä lisäävä vaikutus, koska Suomi on maa, joka on huolehtinut omasta kansallisesta puolustuksestaan hyvin. Eli meillä ei ole niin kuin puolustuksen osalta tarvetta sille, että tänne tulee vielä niin kuin joukkoja muualta sitä vahvistamaan. Että tämähän on hyvin niin kuin laajasti tunnustettu myöskin Naton sisällä, että Suomi kuuluu niin kuin niihin eurooppalaisiin maihin, jotka ovat hoitaneet tämän asian parhaiten kaikista. No nyt kun Natosta puhutaan, niin olet kertonut henkilökohtaisena mielipiteenäsi pitäväsi parhaana turvallisuuspoliittisena ratkaisuna Naton sijaan EU:n yhteistyön lisäämistä. Mitä pidät tärkeimpinä arvoina Suomen ja EU:n unionin suhteessa? No kyllä se peruslähtökohta koko unionillähän on ollut se, että yhteistyön, taloudellisten suhteiden, yhteismarkkinoiden, yhteisen päätöksenteon kautta sidotaan maat yhteen niin, että voidaan turvata rauha ja vakaus Euroopassa. Nyt tämä yhteensitominen ei ihan joka puolella maailmaa toimi. Mennään Israelin sen verran, että ulkoministeri Elina Valtonen on sanonut Suomen kantana, että Israelilla oli oikeus ryhtyä sotatoimiin ja puolustaa itseään Hamasin iskettyä maahan. Jos olisit tällä hetkellä istuvana presidenttinä, miten sanoittaisit suhdettamme Israeliin juuri nyt? Mä sanottaisin sen varmaan niin. Aloittaisin totta kai Hamasin terrori-iskun tuomitsemisella. Se on äärimmäisen tärkeää, että se tulee kaikissa valtionjohdon kannoissa esille. On niin, että Israelilla on oikeus puolustautua, kun Israel on joutunut hyökkäyksen kohteeksi. Näin se menee ihan kansainvälisen oikeudenkin mukaan. Mutta Israel näin tehdessään
pitää myöskin kunnioittaa niitä samoja kansainvälisen oikeuden ja kansainvälisen sodankäynnin pelisääntöjä. Ja tämä on minun mielestäni se keskeisin lähtökohta nyt siihen, mitä tällä hetkellä esimerkiksi Gazassa tapahtuu. Tällä hetkellä itse toivoisin myöskin valtiojohdolta tukea niille vaatimuksille, mitä YK-tasolla tällä hetkellä esitetään tulitauon aikaansaamisesta ja myöskin humanitaarisen avun perille pääsyn varmistamisesta. Et puhu kampanjan sivuillasi mitään maahanmuutosta. Miten suhtaudut maahanmuuttoon ja monikulttuurisuuteen? Mä suhtaudun siihen kyllä myönteisesti. Ehkä tässäkin kohtaa niin mun oma niin kuin lähtökohta ja suhtautuminen on jotenkin ollut ehkä niin kuin jopa sellainen, että on halunnut painottaa sen olevan olemassa oleva tosiasia. Et välillähän me debatoidaan Suomessa maahanmuutosta ja monikulttuurisuudesta, niin kuin se olisi asia, missä me voidaan valita, että ootko niin kuin puolesta vai vastaan. Kun se on olemassa olevaa todellisuutta, se on osa Suomea jo nyt, se on ollut osa Suomea jo ennen. Ja niin kuin tämän äänen toteaminen olisi minun mielestäni ihan hyvä lähtökohta tähän keskusteluun, jolloin sitten mieluummin voidaan keskustella esimerkiksi siitä, että miten me torjutaan segregaatiota tai puututaan nuorisorikollisuuteen ilman, että me aina niin kuin jotenkin palataan sellaiseen keskusteluun, jossa pohditaan, että oletko monikulttuurisuutta niin kuin vastaan vaiko et. Se ei vie hirveän pitkälle näissä käytännön kysymyksissä. No, yksi tällainen käytännön tehtävä. Miten suhtautuisit presidenttinä tilanteeseen, jossa hybridivaikuttamisen seurauksena maamme rajoille asettuisi tällainen tuhansien turvapaikanhakijoiden joukko? No meillä on jo tehty edellisellä kaudella päätöksiä, joilla on varauduttu siihen, että näin joskus voi käydä. Minun mielestäni on tärkeää samassa yhteydessä myös muistaa KV-oikeuden keskeisiä lähtökohtia ja pelisääntöjä, joka liittyy siihen, että esimerkiksi Puolan ja Valko-Venäjän rajalla, tai Belarusin rajalla, ehkä se korrekti termi nykyään, niiden ihmisten joukossa, joka silloin tuli rajalla, oli myöskin monia, joilla oli ihan validi turvapaikkahakemusperuste. Eli se lainsäädäntö, mikä Suomessa on tehty, käytännössä mahdollistaa sen, että me voidaan keskittää turvapaikkahakemusten vastaanottoa tietyille rajanylityspisteille. Se idea siinä on se, että saadaan niin kuin osaaminen ja vastaanottokapasiteetti niin kuin tiettyihin paikkoihin. Ja sitten meillä on myöskin lainsäädäntö, joka tarkoittaa sitä, että olisi mahdollista sitten, jos ihminen ilmoittaa, että hakee turvapaikkaa ja se sitten Suomessa prosessoidaan, että meillä voisi olla niin kuin rajan lähistöllä niitä paikkoja, joissa sitten pystytään niitä hakemuksia käsittelemään. Puhutaan seuraavaksi vähän uskonnon vapaudesta ja kirkon ja valtion suhteesta. Presidentin vaalitentti. Niin, Li Andersson, tulisiko ihmisellä olla vapaus ilmaista uskoaan ulkoisin tunnusmerkein työelämässä? Kyllä. Se oli lyhyt, napakko vastaus. Se on osa uskonnon vapaus. Nyt mä haluan se kansainvälisoikeudellisena nörttinä taas vastata siihen, että uskonnon vapaus on myöskin vapautta ilmaista uskontoaan tunnuksin niin kun, ja vaatetuksin esimerkiksi. Eli tämä on aika tämmöinen, jos mä sanoisin, ehkä länsimainen tapa käsitellä uskonnon vapautta vain jo näin sisäisenä, että sulla on niin kun ajatuksen tasolla uskonnon vapautta, mutta sulla ei olisi ikään kuin, niin kun oikeutta näyttää sitä tai harjoittaa sitä. Presidentti Sauli Niinistö on toivottanut uuden vuoden puheessaan kansalaisille Jumalan siunausta. Mitä Li Andersson toivottaisi? Mä luulen, että mä toivottaisin hyvää uutta vuotta. Entä pystytkö nimeämään vaikeimman tai vaihtoehtoisesti puhuttelevimman raamatun kohdan? En pysty. Ja sitten voidaan mennä vähän tähän sen kirkon institutionaalisena asemaan. Ehkä niihin on helpompi vastata niihin kysymyksiin. Miten suhtaudut siihen, että Suomen evankelis-luterilaisella kirkolla on nykyinen asema valtiossa ja tämmöisen ikään kuin rooli yhteiskunnallisen vaikuttajana? Pidätkö sitä tarpeellisena? Mä en ole nähnyt ongelmaa siinä, että kirkolla on rooli yhteiskunnallisena vaikuttajana. Että onhan monilla muillakin instituutioilla sitä. Eli en näe ongelmallisena, että kirkko ottaa kantaa kysymyksissä, missä kirkko päättää ottaa kantaa ja osallistuu julkiseen keskusteluun. Että totta kai monet muutkin tahot näin tekevät, enkä näe, miksi kirkko ei voisi sitä tehdä.
instituutiosta kirkollisiin lehtiin. Kirkollisen lehden palstoilla on tänä syksynä kirjoitettu, että nyt kun avioliittoinstituutiosta on saatu sukupuolineutraali, niin sen olisi kenties aika olla kohta myös lukumääräneutraali, eli että ihmisellä voisi samaan aikaan olla useampi kuin yksi aviopuoliso. Millaisen arvolausunnon presidenttinä olisit tähän ehdotukseen valmis antamaan? Siinä olisi varmaan aika hyvä presidentin lausunto. En tiedä, onko tämä nyt ikään kuin niinku, yhteiskunnallisista epäkohdista siellä polttavimmasta päästä, suoraan sanoen. Eli vaikenisit todennäköisesti mutta kokonaan. Mutta mä oletan, että tämä liittyy ikään kuin niinku uusperhe kuvioihin ja niinku ongelmiin, joka liittyy siihen, että meillä on aika monimuotoisia perheitä nykyään olemassa ja lapsia, jotka asuu useammassa eri kodissa ja näin poispäin. En tiedä, onko tämä niinku siihen kytkeytyvä. Et sitä mä oon enemmän ministerinä ollessani niin pohtinut sitä, että miten meidän palvelujärjestelmä ja sosiaaliturva niin kuin huomioi niitä muuttuneita olosuhteita, missä perheet ja lapset nykyään elää. Mennään lopuksi vielä Li Anderssonin persoonaan ja elämähistoriaan. Presidentin vaalitentti. Niin, sait lapsen toissa vuonna kesken kriisiajan ja silloin ei sodittu Euroopassa, mutta maailma oli juuri kohdannut pelottavan pandemian. Tuolla mediassa moni vanhempi sanoi silloin pelkäävänsä lasten hankintaa tähän maailmaan ja siirtävänsä vauva-aikeitaan. Miten itse koit tilanteen ja olet sen jälkeen äitiyden kokenut? Mulla on vähän niin kuin päinvastainen suhtautuminen tietysti mielessä, että minulle lapset edustaa tulevaisuuden uskoa. Ja se, että ihmiset, jotka siihen pystyy, niin myöskin sitten lapsia niin kuin päättävät yrittää saada, niin minulle se edustaa sitä, että ihmiset ikään kuin, niin kuin uskoo siihen, että maailmaa edelleen on mahdollista muuttaa paremmaksi paikaksi, koska sitähän me kaikki olemme aina halunneet, eikö vain? Mm. Että jokaisen sukupolven tehtävähän on jättää niin kuin paremman yhteiskunnan omille lapsilleen ja tuleville sukupolville. Eli mulle se oli ikään kuin mulle se edustaa tulevaisuuden uskoa ja musta se, että saa viettää aikaa oman lapsen kanssa ja jotenkin niin, kuin niin konkreettisesti nähdä sitä, miten vähän hän itse vielä pystyy vaikuttamaan siihen, minkälaisessa yhteiskunnassa ja minkälaisen maapallon päällä hän tulee elämään vanhana ollessaan, niin kyllä se antaa mulle myöskin niin kuin lisää pontta ja energiaa mun poliittiseen työhön. No välitit tämän iloisen vauva-uutisen oma-aloitteisesti kuvien kerran omalla Instagram-tililläsi. Tämmöinen henkilökohtainen kysymys, että pystytkö erottamaan julkisen työn ja perhe-elämän toisistaan? Kyllä mä aika hyvin, että mä aika vähän postaan mun perhe-elämästä kyllä mitään, mutta lapsen saanti on totta kai niin iso ja niin mullistava kokemus elämässään, että se on myöskin sellainen, mitä halusin jakaa. Mutta niin kuin jos muuten miettii, niin kyllä mä yritän olla aika tarkkana myöskin siitä, että mun lapsella on oikeus yksityisyyteen, että mä en esimerkiksi hänestä juurikaan tai aika harvoin mitään jaan somessa ja ei ainakaan niin, että hänen kasvot olisi siinä näkyvillä, että on kuitenkin, minä olen valinnut julkisen työn, mutta hän ei ole sitä tehnyt, niin minusta se on hyvä kunnioittaa hänen oikeuttaan yksityisyyteen, kunnes hän on niin vanha, että hän itse pystyy päättämään, mitä hän sitten haluaa minnekin jakaa. No olet Sanna Marinin tavoin joutunut sietämään bileissä otettujen kuvien leviämistä julkisuuteen. Miten toivot median suhtautuvan julkisuuden valokeilassa oleviin poliitikkoihin? Mihin bilekuviin sä viittaat? Ainakin musta otettu joku, kun mä olin ollut baarissa matkalla kotiin. Tämän tyyppisiin kuviin viittaan, kyllä. No, se ei ole kivaa, enkä usko, että se tunnut kenestäkään mukavalta. Mä en ihan hirveästi sitä kyllä niin kuin itse ajattele enää, mutta mun mielestä se Sannan esimerkki niin kuin on aika hyvä myöskin siitä, että jos sitä painetta tulee niin paljon, että ihmisellä on kokemus siitä, että hän ei pysty ollenkaan enää elämään mitään hänen omaa elämäänsä politiikan niin kuin ulkopuolella, niin pahimmillaan se johtaa sitten siihen, että ihmiset vetäytyy politiikasta ihan kokonaan. Niin koetko, että media seuraa poliitikkoja tällä hetkellä Suomessa kohtuuttomalla tavalla? No en. Sannan kohdalla se oli kyllä minun mielestäni aika kohtuutonta, mutta se oli kyllä poikkeus ehkä tähän niin kuin yleisempään tapaan. Että kyllä minusta niin kuin pääosin Suomessa media kunnioittaa ne rajat, mitä päättäjät itse asettavat sille omalle yksityisyydelle. Sitten se on totta kai eri asia, jossa itse tuot sitä esille
niin silloin sä tavallaan itse muutat ja siirrät niitä rajoja. Mutta pääosin mun mielestä kyllä Suomessa tilanne on aika hyvin, varsinkin jos vertaa johonkin maihin, missä on vähän erityyppistä tabloid-lehdistöä. No nyt kun tässäkin lähetyksessä itse otit esiin joitain kertoja tuon viime hallituskauden, niin kun se päättyi, niin kerroit olleesi väsynyt ja kuormittunut. Mm. Etkä aio jatkaa enää uutta kautta Vasemmistoliiton puheenjohtajana. Mikä omalla kohdallasi tekee politiikasta sellaista, että halusi jatkaa politiikan huipulla ovat huvenneet? No mua auttoi niinkin sellainenkin asia kuin kesä, että oli niin kuin pieni sellainen hengähdystauko sen edellisen hallituskauden jälkeen, että se oli kyllä niin poikkeuksellinen se kausi kaikki ne kriiseineen, että tuntui, että heti kun tavallaan yksi oli selätetty, niin tuli jotain, taas ihan jotain uutta. Et mulle oli tosi tärkeää, että oli mahdollisuus tavallaan hengähtää ja levätä kesän aikana. Ja kyllä mulla nyt on sellainen olo, että on niin kuin haluan jatkaa poliittista työtä, että vaikka en ole jatkamassa puolueen puheenjohtajana enää vuoden 25 jälkeen. Saattaisitko jatkaa joskus myöhemmin, kun olet vähän etäisyyttä ja mutta en ole kyllä jatkamassa politiikassa, vaikka en ole jatkamassa puolueen puheenjohtajana sen jälkeen. Minusta tämä on tärkeä painottaa, koska jotkut on luullut, että mä olen jotenkin lähdössä kokonaan eduskunnasta tai mitään, mutta en ole mitään sellaista tehnyt. Mutta jos mä olen puolueen puheenjohtaja vuoteen 25 asti, niin kuin tämä mun kausi nyt on, niin sitten mä oon ollut 9 vuotta puolueen puheenjohtajana, melkein 10 vuotta. Ja se on aika pitkä aika, että mä näen, että se on kyllä puolueiden kannalta ihan hyväkin asia, että siellä vähän ihmiset vaihtuu. Lopetetaan tämäkin presidentinvaalitentti leikillisesti, aivan kuten muidenkin ehdokkaiden kanssa on tehty. Tähän loppuun pieni sana-assosiaatio-osio. Presidentinvaalitentti. Nili Andersson, luettelen tässä 1,5 tusinaa sanaa. Toivon, että vastaat nopeasti, ehkä yhdellä sanalla tai ainakin lyhyesti, mitä ensimmäisenä tulee näistä sanoista mieleen. Martti Ahtisaari. Rauhanneuvottelut. Israel. Sota. Progradun tutkielma. Kesken. Donald Trump. Polarisaatio. Venäjä. Masentuneisuutta. Linnanjuhlat. Kimalletta. Presidenttiehdokas Li Andersson, kiitos haastattelusta. Minä, Kai Kortelainen, palaan ehdokaspöytään jälleen viikon kuluttua. Kiitos. Millaisia arvoja edustaa seuraava Suomen tasavallan presidentti? Radio Day tenttaa kaikki presidentinvaaliehdokkaat. Presidentinvaalitentit keskiviikko aamuisin klo 9 ja uusinta lauantaina klo 11. Presidentinvaalitentit löydät ensiesityksen jälkeen audiona ja videona myös D-plussasta. Lataa sovellus puhelimeesi tai käytä osoitteessa dayplus.fi.